But it was not as tasty as the real kimchi. Is also follow what we see. And it was very fun. Jo, så i alla fall svenska. Ja, det hittar på det. Det finns sån där cookie. Yeah. Palestina, viva Palestina.
Palestina och krossa sionismen. Och vi ska befria vårt land, vi ska befria vårt land. Imperialismen, vi ska bygga upp vårt land, och vi ska bygga upp vårt land. Socialismen, och hela världen kommer att befria. Och hela världen kommer att befria. Leve Palestina. Leve Palestina och krossa sionismen. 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 Palestina. Pannaan Israel boikottiin, niin hänen myöskin Venäjälle tehtiin. He puhuta kantaa, koko Euroopassa lauletaan. Jos Israelia yhteistuumin kaikki kansa voiko, näin osoittaa solidaarisuutta Palestiinalle. Israel ulos Jeesusta ja solidaarisuutta Palestiinaan. He puhuta kantaa, koko Euroopassa lauletaan. Koko Euroopassa lauletaan. Ihanaa laulamista. Meillä on vielä aikaa tässä mielenosoituksessa, niin jos kaikista ei ole mennyt vielä äänet, niin me voidaan vähän vielä kuudella tässä hetken aikaa. Niin have some voices left in us, we could maybe shout some shouts also. I don't. Vapaa, vapaa Palestiina! Vapaa, vapaa Palestiina! Vapaa, vapaa Palestiina! Vapaa, vapaa Palestiina! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Euroviikot vaikottiin! Euroviikot vaikottiin! Euroviikot vaikottiin! Boycott Eurovision! Eurovision! Boycott Eurovision! Boycott Eurovision! Stop bombing Gaza!
اهرب من غزة. مستقبل من غزة. إسرائيل boycotting. إسرائيل boycotting. إسرائيل boycotting. إسرائيل boycotting. Zionismi ulos. Avustus sisään. Zionismi ulos. Avustus sisään. In the millions. We are all Palestinians. We are all Palestinians. Wapa Palestina. Free Palestine. Euroviisut boycottiin. Boycott Eurovision. Israel boycottiin. Israel pakotteet. Vapa Palestina. Free Palestine. Mashallah. Muistuttelen tosiaan vielä, että Instagram-sivulta Free-Palestine Jyväskylä löytyy tosiaan sellainen mallipohja sähköpostille, jonka avulla voi olla yhteydessä päättäjiin ja laittaa työssä vaatia tämän nykyisen pommituksen, tämän nykyisen Gazan saarron Rafahissa, tämän toimittaminen avoimesti. Saanko tu yhtään mitään, kun mä en introa? Kuka se ei myöskään Kuuluuko tästä paremmin? Eli muistuttaisin vielä tosiaan siitä, että nyt on Euroviisuviikko ja on tosi tärkeää boikotoida Euroviisua, koska Israel siellä esiintyy ja kiillottaa omaa julkisuuskuvaansa. Ja tämä ei ole oikein. Me ei voida hyväksyä sitä, että toiset saavat. Se on nyt tällaista mainontaa ja väärinmarkkinointia omasta tekemisestään samalla, kun tapahtuu kansanmurha. Joten jos avaat lauantaina television, älä avaa sitä kakkosella. Älä katso Euroviisuja, älä katso Euroviisusijaltaa mistään yleisöiltä, mistään somesta. Kommentoi, mainitse, että tämä on väärin. So this is Eurovision Week, and I would like to remind you that it's important to boycott Eurovision because Israel is trying to show that there is that they aren't doing anything wrong, and we are accepting them by supporting the Eurovision and their participation in Eurovision. So it's very important that if you open the television this weekend, don't watch Eurovision, boycott Eurovision. There are lots of alternative song contests that are happening at the same time that are free on the internet. If you have a friend group, contact them, have a night to watch them instead of the Eurovision. Löytyy tosiaan myös erilaisia muita vaihtoehtoisia Palestina-Michelle, kiitos, laulukilpailua, mitä pystyy ilmaiseksi seuraamaan, ja sitä voi seurata netistä Euroviisujen tilalta. Ja
Eikö sano jotain? Nyt Israel on aloittanut kansanmurhan viimeisen vaiheen, eli ne pommittaa sitä paikkaa, mihin niinku kasalaiset on joutunut pakenemaan niiden kodeista, eli Rafah. Ja se on viimeinen paikka, missä ne niinku ihmiset on, ja nyt se niinku teurastaa niitä siellä. Niillä ei ole mitään paikkaa, mihin paeta. Nyt on niinku erityisen tärkeää, että otatte päättäjiin, meidän ministereihin, meppeihin, kehen tahansa presidenttiin yhteyttä. Soitatte tai laitatte viestiä tai mitä tahansa. Nyt on tosi paljon painetta niille, että ne oikeasti tekisivät tätä asian suhteen. I would also like to add that the slogan for Eurovision is United by Music. We want to be united by music, yeah, but we don't want to be united by genocide. It is really horrible that there is this great party. This week is usually about carnival and happy faces and music and all this, but now there is this huge monster lurking above all this. The monster of Israel committing genocide in Gaza. And then people are celebrating with the genocidal Israel in Eurovision. It is really horrible that Yle and EBU haven't said anything, that they haven't prevented Israel from participating like they did with Russia. And now it is on the shoulders of individuals, on the shoulders of the artists to bring up little beacons of hope to the people of Gaza. This is whitewashing, this is cultural washing, this is celebrating genocide on the big stage of Eurovision. Let's all boycott Eurovision and let's bring awareness to Rafah, like you just said. Israel has now prevented media coverage from Rafah, and that always means that there is going to be horrible things happening. There are already horrible things happening, and now it's getting even worse. Thank you. Ja tähän liittyen haluaisin muistuttaa sitä, mitä täällä on aikaisemminkin meidän mielenosoituksessa puhuttu. Eli palestiinalaiset eivät tarvitse meidän kyyneleitä, ne ei tarvitse meidän surua, vaan ne tarvitse meidän tekoja. Meidän tarvitsee painostaa päättäjä, meidän tarvitsee laittaa heille viestiä, osoittaa, että tämä on väärin, tämä on käsittämätöntä, tämä on me emme voi hyväksyä tällaista. So, same in English, so like we have heard in these demonstrations before, the Palestinians don't need our tears, they need our action. They need for us to do something, to contact our leaders and make them say that this is wrong, to pressure Israeli government to stop this horrible genocide. Joo, tämän vuoden Euroviisut on todella iso epäonnistuminen koko tältä niin sanotulta eurooppalaiselta yhteisöltä. Ja mä haluan muistuttaa, että toinen koetuskivi meillä on vielä edessä tänä keväänä, nimittäin eurovaalit. Ja siellä me voidaan osoittaa, että me vaaditaan yhdessä koko eurooppalainen yhteisö. Me vaaditaan sitä, että myös EU ottaa nyt tämän tilanteen vakavasti ja asettaa Israelin kauppasaartoon. Israelin suurin kauppakumppani on edelleen EU. Muistaakseni noin 25% Israelin kaupasta on EUn kanssa. Eli tässä on mahdollisuus vaikuttaa todella merkittävästi. Annina mainitsikin jo, että tälläkin hetkellä meidän pitäisi vedota meidän kaikkiin päättäjiin, mukaan lukien meppeihin, jotta myös europarlamentaarikot oikeasti yhdistäytyisi tämän tilanteen kanssa. Ja erityisen suuri vastuu mun mielestä nyt meillä jyväskyläläisillä sen takia, että Suomen seuraava komissaari on todennäköisesti jyväskyläläinen Henna Virkkunen. Joten erityisesti mä
vaatimaan häneltä kannanottoja liittyen Palestiinaan ja Israeliin. So yes, the European election will be held this summer as well, and this is the place where we also have to put pressure on the candidates, on the future Euro parliamentarians, and especially the Finnish candidate for the European Commission, which will most likely be Henna Virkkunen, who is from Jyväskylä. So we have a great opportunity to use our voice here. Joo. Lauletaan vielä hetki. Käytetään niitä samoja sanoja, mitkä meillä oli äsken, ja saadaan taas tähän eteen tällaiset esilaulat, niin te voitte parhaiten kertoa, mistä aloitetaan. So let's sing a bit more. Let's repeat the same songs we had just a couple minutes ago. Okay, so a bit of an encore here. We'll be singing From the River to the Sea again, and then also Leve Palestina. Eli lauletaan uudestaan From the River to the Sea ja myös Leve Palestina. Ja muistetaan, että näissä kummassakin on se kaiku. So these are both the echo songs. So just repeat what we sing. Kiitos. To the sea. Children in Gaza, they cannot flee. There is no such thing